Mulla on sellainen edullinen tilanne siinä mielessä, että mun kuntokäyrä on tällä hetkellä nousemassa päinvastoin kuin ehkä muilla osalla maailman huipuista. Että tässä on siinä mielessä edullinen asema mulla. Mihin uskot, että oma taso tällä hetkellä riittää? Kuinka pitkälle menet? No, realistinen paikka on välierissä. Välierissä on mukana ja todella pettynyt on, jos sieltä en itteni löydä. Ja välierissä varsinkin juosten hyvän ajan, se sitten on toinen juttu, mihin hyvä aika välierissäkään riittää, koska siellä juostaa todella kovaa sitten. Mutta välierissä pitää sitten se löytää. Entä sitten kotikenttä etu, jos ajatellaan, että siellä on täys katsomo kannustamassa? No joo, siitä täytyy ottaa kaikki hyöty kyllä irti, että sieltä on lähestäkin tullut useita bussilastillista väkeä sinne kannustamaan mua, niin ei siinä auta sitten sählätä, että ilman muuta siitä otetaan kaikki hyöty irti. Mennään sinne nauttimaan juoksemisesta stadionille. Ykköserän tulokset vielä kertauksena. Clement, McFarlane, De Villiers ja Lewis jatkoon. Ja ensimmäisen aikavertailun siis Christian Duma 50.04. Ibrahim Maiga 50.62 on jo heikoilla. Ja Kurt Couto ilman muuta ulkona välieräpaikasta. Se on varma päälle 52 sekunnin. Tuloksilla ei mennä jatkoon. Se on ihan selvä asia se. Ari-Pekka Lattu juoksee siis seuraavassa erässä ja sitten pääsette myöskin kotikatsomoissa mittaamaan AP:n jutut, millä tavalla ne osuvat kohdalleen. Eli onko tämä kuuluisa kuntokäyrä sitten siinä nousussa niin kuin sen pitäisi olla. Tällä kaudellahan AP on juossut 49.67, eli 30 päähän omissa nimissään olevasta Suomen ennätyksestä. Viime kausia AP:lla meni loukkaantumisten vuoksi, tai oikeastaan ei loukkaantumisten vuoksi, vaan pikemminkin ylikunnon vuoksi vähän pilalle. Ja näin ollen, ja tässä näkyvät miehet, jotka siinä juoksevat, ja siinä on AP Latun sanoja mukaillen niin kovia tekijöitä mukana, että nyt täytyy sitten kyllä sitä parasta löytyäkin, jos tästä aikoo hinata itsensä neljän parhaan joukkoon. Tässä on mukana Olympia kolmonen, tässä on mukana maailmantilaston viides tässä erässä. Siinähän sitä haastetta nyt on vaikka ensi näkemältä. Mutta juoksuhan sen kertoo, onko Latto saanut viritettyä oman koneensa sellaiseen kuntoon, että sillä sellaisia tuloksia voidaan saada aikaan, mihin hän itse on tavoitteet asettanut. Ari-Pekka Lattu. 49.36 Suomen ennätys ja tämän kauden tilastoaika siis 49.67. Ruotsin Mikael Jakobsson 49.47 tämän kauden tilastoaika juossut siis aivan ennätyksensä tuntumaan. Seuraava kova mies, hän on Ranskan Neyman Kita 48.27 viime kesän olympiakolmonen. Ja 48.27 on luonnollisesti kovaa valuuttaa. Se on maailmantilaston kahdeksanneksi paras tulos. Jamaikan Kimmel Thompson on myöskin vahva mies, vahva tekijä. 48.14, maailmantilaston viidenneksi paras aika. Italian Gianni Carabelli, 48.84, tänä kesänä juostu ennätys. Ja kun ulkoradalta otetaan mukaan vielä Japanin Kenji Narisago, ajalla 48.71, niin tämä kertoo siitä, että kuinka kovasta erästä on kysymys. Ranskan Neyman Kita 48.17 on hänen ennätyksensä ja tällä kaudella on juossut kymmenyksen huonommin. Jamaikan Kimmel Thompson ennätys 48.05 ja tällä kaudella siis 48.14. Erittäin kovia miehiä. Latullahan on ollut loppusuoran kanssa ongelmia. Sinne ovat kulminoituneet nämä kaikkein suurimmat vaikeudet ja rytmi on mennyt sekaisin. Lattu Jakobsson kiittää Thompson, Carabelli, Narisago ja yleisö hullaantuu tietysti, koska Ari-Pekka Lattu on radalla ja nyt saa AP sitten hullaannuttaankin tätä porukkaa, koska ainakin ensimmäinen 100 metriä menee ihan mukavasti, tasaisesti mennään. Kiittää ja Thompson
ehkäpä siellä pitävät kaikkein kovinta vauhtia. Nyt on Neiman Kita ottanut itselleen isännän otteet, kun 200 metriä on juostu. Lattu edelleenkin erittäin hyvin kyllä kilpailussa mukana, siitä ei pääse minnekään. Hyvin tasaisena rintamana tullaan. Nyt sieltä alkaa nousta sitten Jamaikan Kimmel Thompson. Hän johtaa, Lattu juoksee tässä vaiheessa aivan loistavaa kilpailua. Haastaa jopa Neiman Kiittahin. Lattuhan tulee aivan hirmuista kyytiä sieltä, mutta kestääkö loppuun saakka? Nyt tulee se vaikea paikka, Kimmel Thompson. Lattu edelleenkin kömpäilee suorasta jatkovaikasta, mutta ei. Sitten hän yltyy. Rohkea juoksu siinä Latulta oli, mutta ei riitä. Ei se riittänyt sitten kuitenkaan. Kimmel Thompson tulee voittoon ja Latulta aina sinne 350 metriin saakka rohkea juoksu, joka sitten lopulta kaatui tähän viimeisen aidan jälkeiseen rytistykseen. Ja niin siinä vain kävi, että tässä erässä mentiin tietysti AP Latun kannalta juuri sitä kuuluisaa sopivaa vauhtia, kun voittoaika on 49.33, mutta siitä huolimatta eipä se auttanut. Kimmel Thompson Jamaika 49.33. Neiman Kiita 49.58 ja lopulta Italian Gianni Carabelli 49.87 on kolmantena. Tässä vielä loppusarakamppailu. Tässä vaiheessa Latun tilanne on vielä aivan erinomainen. Hän on kilpailun kakkosena, mutta sitten viimeisen aidan jälkeen tie nousee sananmukaisesti pystyyn. Rytmi katoaa täydellisesti ja muut rullaavat siitä heittämällä ohi. Ja näin neljäntenä Japanin Kenji Narisako 49.87. Nämä kilpailijat suoraan jatkoon. Ari-Pekka Lattu 50.23 ja AP saa kyllä heittää hyvästi jatkopaikalle. Se on jo ihan selvä asia, koska 50.04 esimerkiksi edellisessä erässä oli paras vertailuaika. Mikael Jakobson Ruotsi 50.35. Siitä ei pääse minnekään, että Lattu juoksee rohkeasti ja komeasti 350 metriä, mutta se ei tällä kertaa riittänyt. Ari-Pekka, meidän selostajia mukaille, niin juoksu oli ainakin sivusta katsoen rohkea. Lähdit alusta sen, minkä jaloista pääsi. Se taisi olla myös suunniteltu taktiikka. No joo, ei näillä vauhdilla voi paljon säästellä. Joo, aika oli huono. Katselit tuon loppusuoran suorituksen ja viimeiselle aidalle tulon tuosta ja hiukan puristelit päätäsi. Mitä siitä hampaankoloon jäi? No hapanta. Hapanta siitä jäi. Pettymys on kova. No joo, alku oli hyvä. Ajattelin vielä Kasiaiden kohdalla, että tässä juostaa hyvin, mutta eikö juostu? Siltä se kyllä näytti. Saitko teknisesti sellaisen juoksun, kun halusit, sujuko kaikki suunnitelmien mukaan? No ei, kyllä lopussa tuli sen verran happoa, että joudut ottaa yhden askeleen välissä tuohon viimeisen laitavälille. Se koitui tuhoksi tällä kertaa. Ei muuta kuin eteenpäin. Näin on.